Sujuvuuden varmistamiseen on tunturidataa verrattuna kevyempiäkin vaihtoehtoja. Poliisimiehen epäillään ahdistelleen seksuaalisesti naispuolisia siivoojia Porvoon poliisiasemalla, uutisoi Helsingin Sanomat. Väitettyjä ahdistelutilanteita on ollut useita. Lehden mukaan keskusrikospoliisi epäilee rikostutkijaa seksuaalirikoksesta. Siivousyritys lopetti poliisiaseman siivouksen useaksi viikoksi. Siivous on alkanut nyt uudelleen ja poliisimies on työnjohdollisten toimenpiteiden vuoksi töissä muualla. Helsingissä valtuustoaloite ehdottaa kännykkäkiellon laajentamista koko koulupäivään, erityisesti yläkouluissa, myös välitunneille ja ruokailun ajaksi. Luovuttavien sovellusten koetaan aiheuttavan oppilaille ylikuormitusta, keskittymisvaikeuksia ja unihäiriöitä. Helsingissä 100 peruskoulun käytännöt vaihtelevat tällä hetkellä. Päätösvalta asiassa on koulujen johtajilla. Kaupungin toiveena on, että kaikki alakoulut linjaavat kännykän kielletyksi koko koulupäivän ajaksi. Aamu on pilvinen ja harmaa, lämpötila on plussan puolella. Iltapäivä on harmaa ja paikoin sataa vähän pilkkua. Millaiseen ahdinkoon Trumpin ensimmäinen vuosi vallassa on ajanut Naton? Katso illan A-studio. Skau, ystäville, siskoille, hevosille. Welcome, kings and queens. Finland. Miten menee, kaukoi? Is it possible to call taxi here? Am I out there? And if everything feels fine, you don't have to do anything. So it's just like dancing. This makes Finland look like a parking lot. I'm sure Finland is very beautiful. Yeah, if you like parking lots. Uusi kuusiosainen sarja Dinosauruksen jäljellä. Nyt Yle Areenassa ja tiistaisin ykkösellä. Meillä oli iso riita ystävien kanssa, mikä on Suomen paras uudistus. Mä olin silleen, okei, no miten me saadaan tää ratkaistua? Tehdään se tuumaus. Laitetaan ne napsukset tiukalle noihin, sen mä saadaan.
keskiviikkoa ja tervetuloa suoraan lähetykseen. Katsokaapa kuka täällä istuu. Meidän Pikku Mikko, eli tosi tuttu varmaan teille puoli 7 vakkariseuraajille. Toimittaja ja näkemämme kiertue-isäntä. Mutta nyt täällä Vakimikon paikalla. Kyllä näin pääs käymään. Niin, no mitkä on fiilikset? No talon parhaat paikat ja hyvä seuraaminen. Voi olla mukava. Hyvä. Ja hän on siis täysin sinut tämä Pikku Mikko nimen kanssa. Tosiaan ei mitään Pikku Mikko kyse. Mitä saa 190 ratia? Ainakin joskus oli. No niin. Hyvä. Jees, mut hei, meillä on maukas lähetys tulossa. Jehes! Vittu tää paskapeli saa nyt loppuun! Helemällä, joka Oh! on joulutorttujen historiaa. Se kävi leipäseen joulun hikkitorttuja Lennan ja Imanen kanssa. Ihan mahtavaa, että saadaan varmaan reissuun. Huh!